katsellut parikymmentä. Sama sen väli. Ei se sitä kumminkaan ymmärrä. Tuo kato! Perri! Se on vähän sama vika. Mä oltiin joskus kanssa ja mä asuin Turussa silloin vielä poikamies aikoina ja ikäni kanssa harrastanut kato näitä ja meillä oli sen kanssa siekävin treenailemassa. Pikku saunailta ja totta kai siellä ruvettiin sitten kanssa vähän painimaan ja otin Timonin kanssa jalkalukon kaverissa siinä lattialla ja vittu väänsin eikä sekä millään kato niin sit kuulun napsaa. Joo, ei perikkö millään, kun ei saada mitään. Jotenkin se menee sitten se... Joo, ei se... Atrealiini. Se alkoholin yhdistelmä. Joo, mä oon tekin tilanteen. Joo. Ei nyt mitenkään erityisen, mutta siis kaikkien tasapuolisesti on sillä jo otettu. Otettu puruja jonkin verran ja verkki.
vissiin tästä autolle. Irti! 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 Irti!